The North is the natural home of the winter tyre. Already in 1934, Nokian Tyres manufactured the world's first winter tyre to match the winter frost. 2 years later, the northern winter witnessed the birth of Hakkapeliitta, the legendary snow road champion. Since the beginning, careful testing and development by Nokian Tyres has been leading the way towards safer, more reliable tyres. Nokian Tyres tests under unique conditions in Ivalo, Finnish Lapland. The world's best winter tyres are developed under Arctic conditions. No ensinnäkin maantieteellisesti tämä on maailman pohjoisin testikeskus ja varmasti ratojen osalta ja kunnossapitokaluston osalta tämä on maailman paras testikeskus, outdoor talvikeskus. Test drivers work hard under extreme conditions. Over 20,000 tyres are tested each winter. This means constant repetition, evaluation, deep concentration and work commitment. Se on toi renkaan handling, niin kuin puhutaan, eli hallittavuus ja ajettavuus, niin ne on sellaisia asioita, joita ei voi mitata mittarilla, vaan silloin luotetaan kokeneihin testikuljettajiin, jotka ikään kuin fiilistelevät rengasta ja tekevät siihen korjausehdotuksia sitten tuotekehitykselle ja tätä kautta saadaan mukavia, ajettavia ja turvallisia renkaita. Training to become a test driver takes years, and the task requires a deep understanding of the tyre's operation on different surfaces and under different conditions. The opinions and input from the drivers supplement the numbers, times and values received from the gauges and instruments. Vasta sitten tämä todellinen testi täällä auton alla kertoo siitä, minkälainen rengas todellisuudessa on. Nokian Tyres Ivalo Test Center simulates winter driving extremes from November to May, both day and night. The test drivers and track personnel operate on nature's terms and sometimes at its mercy. The temperature variations are harsh. Variations of up to 40 degrees centigrade are possible within the same day. In midwinter, the darkness brought on by the polar night creates a new set of challenges, while the spring is a constant struggle with the conditions brought on by cold nights and sunny days. Meillä on täällä Ivalossa käytössä maailman parhaat testien suorituspaikat ja testausradat. Muun muassa tämä jäätunneli, joka mahdollistaa hyvin tasaiset olosuhteet erilaisissa jäätestauksissa. Each year, nature freezes up the test tracks and coats the snowy roads over and over again. This allows for the test conditions to match the actual driving conditions as accurately as possible. Täällä on 3 järveä, joita käytetään. Luonnonjäätä käytetään testaukseen. Sen lisäksi on rakennettu paljon maalle lumikäsittelyratoja ja tällaisia lumisuoria. Eli kyllä täällä monipuolisesti pystytään testaamaan talvirengas alusta loppuun. Defying and exceeding the grip limits serves the ultimate development goal: safety. If a tyre works under the world's most demanding winter conditions, it will work everywhere. Nokian Tyres tests and develops so that you can have a safe, comfortable and carefree winter driving experience.